Lähettäkö retroilemaan? Onks tää nyt retro? No on tää retro. Heinäkuun ensimmäinen perjantai, retroperjantai. Ja nyt meillä on siitä erikoinen kuukausi, että minä olen löytänyt pelin, josta on tehty niin sanotusti retroversio. Tää on kyllä nyt kyse... Ei oo retro. Peli itsessään ei ole retro. Peli itsessään on hyvin tuore, mutta joku on ottanut tehtäväkseen tehdä siitä version retrokonsolille. Niin, eli retrokonsoli... Niin silloin me voi hyväksyä tämmönen retro-menettä. Eli toisin sanoen, heinäkuu tulee olemaan tämmönen niin sanottu D-Make-kuukausi, jossa me pelaamme pelejä, joista on tehty retro-konsolille versio. Ja Juuso, mikä meillä on ensimmäisenä pelinä? Elden Ring. Game Boy Colorille. Nyt vähän pelottaa. Noniin. Omalla tavalla. En oo ikinä itse asiassa Elden Ringiä pelannut, nyt meillä on siihen mahdollisuus, koska... No, aika lailla Dark Souls. Sen minä kyllä tiedän, ja se on hyvin suosittu jostain kumman syystä. En mekin voisin tykätä kyllä, mutta... Mutta hei, nyt me päästään... Minun pelottaa tää Game Boy-versio, että miten tää toimii. Nyt me päästään pelaamaan! Okei. Okay. Onks toi joku... Hei, tää muist... Kuolit se. Eikö, tuo oli rolli. Niin, muistuttaa... Vanhaa kunno, miten tulee tuo Zelda, eli Linkki. Tää kyllä... Nyt on vähän Zelda-mainen me... Herranjumala, tää liikkuu! Miten tää liikkuu? Huonosti. Ei varmaan pysty hajottelemaan näitä. Ikinä ei voi tietää. Huaa! No pelottaa, että me tippuu tosta. En tipu. No, tää on Dark Souls. ei voi tippua. Niin, mutta siis ei olisi kauhean yllätys ollut, jos se olisi hajottu. Minun pelottaa, milloin tulee ensimmäinen mosa. Nyt. Oi. Tämä on huono kuin... Aaaa! Au! You almost dead. Minne sinä meneet? Au! Non! Onks kuolemasta vai? Don't worry, turn fortune. Ei, mutta sehän on niin sanotaan, että tää on niinku pakollinen juttu. Nyt se herrat jossain, niin. Ahaa. Näinhän se on, kato, näinhän se alkaa Dark Soulsissa aina. Ahaa. Niin, no mä oon kuullut, että Elden Ringissä eka bossi on semmonen, että sitä on todella hankala voittu, ketään. Hei! Että Sight of Grace. Nonni. Niin on, no, niin tässä on bonfire. Oh, jee, saa, tonni saa, vii. You failed. Jotain semmoista se sanoo vaan. Kiitti! Turnway. Mennäänkö ylös vaan oikealle? Oikea on aina oikein. Oikea on aina oikein. Tässä ei ole ääniä, tai siis ääniä on vähän, mutta ei ole musiikkeja ollenkaan. Oi luola! Dungeon! Sinne siis! Kiva joku hippi. No, samma. Joo, no, ei sitten. Pois sieltä hipilluta. Niinpä. Oikea on aina oikein. Ois! Minä dotketon kaikki! Metapoinne! Yes! Jei. Au! Ja siihenkö se jää? No niin! You died! You died! No tottakai! No niin Juuso, näytä! No niin Juuso, näytä mihin susta on! Kaikkea ei tarvii aina tappaa. Aha! Mikä tuolla? Onks sun kilpi? Luuttia! You had a golden rune! If only you could draw out of it power! You died! Nyt tuli kyllä nopeasti. Se on hirveen vaikka oli kyllä tuo liikkuminen jostain. Minä en mene. Ylös nyt. En mäkin. Jos me pääsen sinne. Me huomasin, että tuolla on aika... Mikä? Au! Kuole! Mekin otan innolla sitä, että kun... Että milloin... Rupesin pelaamaan tuota Demon's Soulsi remake. Mikä... Ai! Remakein Demon's Soulsi, mikä mulla tuolla on. Tipuin! Eikö sä löysin nyt kirpänä? Eiku, en mä siihen kuollu vielä. Me liikuu vielä sen lyönnin jälki. No niin Juuso, näytä mitä sä tapet. No! Miten me leveille tätä aineen? Mä luulen, että on vaan joku pahan bossi. Mä haluun mennä kostaa sen siukolle. Looks the mad you think! I'm rich renna, porki, mä... Joo. Jee! No niin!
Mä oon kyllä miekin nyt on monta peittää. Au. Au. Hei, mitä pois? Mä jousu! Juokset, no niin. Joo. Mie haluun se hevos jätkä hengiltä, me oli hyvää sitä vasta. No. Pakenin paikka. What a? Au! Au! Au, au! Pois! Me ei oo tehtävä kyllä nyt saa tää hengiltä. Ne on. Mä tän nyt ei mikään bossi jo. Ei tää muistaakseni oo. Ei, se jyräs mut! Mä oon se! Näytä mistä sut on tehty! Etanoista sammakoista. Ai. Nyt liian lähellä. Vai Juuso! Läsee tapaat sen. Ja mitä? Pyörittävä karusellin. Ai. Piri pieni pyöri, Juuso ja Ritari siellä hyöri. 3 days later. Jos me ikinä pelasin Elden Ringin, tää ois minun taktiikka. Se ei siinä ehkä ihan toiminut. No. Eipä! The next day. No! No! No. No! 1 eternity later. Ei! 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 346 minutes later. Pitkä tässä kestää. Ah! Ah! Run. Hyvä Juuso! No. Eikä hellaa hakemassa niinku kuolet. No ne tulee takaisin. Joo joo. Mä teen uhkarohkeasti, niin sekin päästi joskus pelaamaan. Jei! Noni, ylös! Noni, seuraava paikka etti ensimmäinen boss. Noni. Ääkö menoks? Tiiä, siis ei tuo minun mielestä. Ää! No ei se ollut sinne. Noni. No, jännä. Jännä. Vai oliko se bossi sitten? Ei! Älä! Okay, Hellhoundeja. Ei! Karrakku! Hello, okay. Can you hear me? Help me, I'm stuck! Hey, yes, se on se tynnyri, ukko. Oh my stars, I'm so happy to see you. I'm Alexander Iron Fist, something. Warrior Char, no. I'm heading eastward, no. No, se no. Se on joku festival. No, sinne siis. Ah! Well, help is very much appreciated, even in turn. You might heard of me, can I tire? What's your boon? I'm about to give back. Ha! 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 Ow! Toke. Mitä? Ah. Ah, eikä helee, poi. Ylös vai vasemmalla? Ylös. Ylös. Ah! Ah, nyt vaan. Ah! Au! Nyt vaan. Aha! Aaaaaa! Niin okei, vielä side. Nyt seivattu! Nyt seivattu! Noniin, tulee kaikaa bossi! Tuo varmaan tuli tällais. Noniin, siinä! Fail omen! Au! Aaaaaa! Mistä sä hyppi? Lyönti näpistä. Jos mä nyt tää saatas alas. Au. Au. Vai Juuso! Jyden. Ai. Saahan kaikkea bossia alas. No niin. Attack! Leroy! Elden Ring! Yeah! Muuten hyvä, mut kun hypit. Au, au. Haha, mellekkä! Eli kun peät pohjassa, niin se hyppää vähän korkeammalle. Okei. Okay. Ai, nyt Juuso! Wow! Hyvä Juuso! Mitä se pysyt paikalla? Jätkä on kyllä varsinainen boss layeri. Cover in fear of the night. Yay!
Helottakas. Joo, totta kai. Jei. Matka jatkuu. Sitä ei haluta hakata uudestaan. Eipä. Tää muuttu tasoon. Tässä on taso on hyppelyks. Yritäs mennä jydä. Tuo kun yrittää hakata ja sit sä hyppää heti sitä. Ihan vaan paikalla kun on, niin hyppää ylös. Au! Au! Ei se on niin helppo! Ei niin. Mitä sä tykkäät Game Boy -versio Elden Ringistä? En tiiä. Haluaisin kokkailla sitä ensin. Ah, tää kyllä aika... Aika tota mitään sanomaton. Hoplaa! Au! Tuo oli ihan aloitettavissa. Kaikkea ei oo pakko tappaa! Ei niin, ylös vai? Mennään joo ylös. Joo. Moi. Taktinen ajattelu. Se jäi siihen, kun me ei päässyt pois sitä. Golden Rune! Mikä? Au, au. Ei! Liikut. Olis vähän nopeammin liikkunut. Joo, tämmönen oli Game Boy Elden Ring. Mikä tää on jo aika nähty, niin tota... Niin, mitäs dikkasit? No joo, on tää kyllä... Au! Joku tehnyt kyllä kovan työn tähänkin. No niin. Toinen asia, että miten paljon tässä on pelaattavaa sitten. No! Joo, äkää tää on ollut tässä jyn. Ei se... Right. Ei se helppo ollut tämäkään loppujen lopuksi. Ei, tämähän on Dark Soulsinkin. Niin. Tää oli ihan mielenkiintoinen. Toisaalta ihan jännä, mutta hei, nyt on Elden Ringiä päässyt pelaamaan. Nyt voi en sanoa. Kyllä me vähän mietin, että tota itse varmaan ostaisin sen tästä kohan palkattu. Nyt voi sanoa, että nyt on pelattu Elden Ringiä. Näin. Tämä oli retroperjantain D-Make kuukauden ensimmäinen peli Elden Ring Game Boy Colorilla. Kyllä. Kyllä, tämän voi ladata, mikä se oli itch.io-sivustolta ilmatteeksi. Pistetään linkkiä tuonne alas, niin voitte itsekin kokeilla tätä. Voi myös pelata ihan sillä paikan päällä, että ei tarvitse mitään emulaattoreita ladata. Mutta me nyt haluttiin, koska retroperjantai. Näin läpäällä. Me ollaan Uniduo. Jonas kiittää. Juu, se kuittaa. Ja me näemme ensin perjantaina taas D-Make-pelien parissa retroperjantaissa. Hyvää yöt. Moro. Yeah. You raised the sight of grace because you died. Yay, all the time. Yay. Joo, emme kyllä ihan mitään Dark Souls -proita olla. Todellakaan. Joskus läpi. Pitää hommata se Demon's Souls -asentaja. Sen väittää läpi. Näkuva.